teidän Nightwishin studio valmistui kesäkuun aikana. Mitä hyötyä tästä on ollut tähän mennessä? Sellainen suuri hyöty ehkä niin naapurisovun säilyttäminen. Että kaikki rokkikamat kotoa tänne ja täällä saamme teille 24 tuntia vuorokaudesta. Pelottiko tämmöinen satsaus ollenkaan? No loppupelissä ei tää hirmu kalliiksi tullut. Teron kanssa rakennettiin vähän niinku kahdestaan ja sitten Keravalla sellainen super-rakennusmies Janne Saloranta, joka oli vähän päälle pääsmärinä koko tässä touhussa. Kyllä säästettiin pitkä penni. Ensin luvattiin Jannelle ilmasta studioaikaa palkaksi, mutta sitten niin kuultiin, miten se laulu tuossa, niin sitten piti maksaa kaljana. Kuinka suuri talouden?